Tervetuloa taas mukaan syventymään aiheeseen. Tänään meillä on käsittelyssä materiaalien perusteella palkittu Frenchic Paint-maalisarja. Ja vaikuttaa siltä, että kyseessä on aika uudenlainen ja monipuolinen vaihtoehto maalaamiseen. Joo, ja erityisesti pisti silmään se, että lähteiden mukaan just sisustussuunnittelijat on löytänyt nämä maalit. Ilmeisesti se samettisen mattapinta ja sarjan laajuus ja kestävyys vetoaa heihin. Niin, että jos sulla on just mielessä jotain pientä pintaremonttia tai isompaakin projektia ja haluat tutustua tähän sarjaan, niin kannattaa kyllä kuunnella. Juuri näin. Eli katsotaan nyt vähän tarkemmin, mitä sieltä lähteistä nousee esiin. Mitkä ne jutut on, jotka tekee tästä niin puhutun? Just se pinnanlaatu ja monipuolisuus ja kestävyys. Okei, aloitetaan vaikka siitä nopeudesta. Se mainitaan usein. Yksi kerros kuivuu siis 1–4 tuntiin, kun tavallisilla maaleilla menee helposti vuorokausi. Aika iso ero. Se on todella merkittävä ajansäästö projekteissa, kyllä. Ja kiinnostavaa on myös se, että maalissa on itsessään niin kuin pohjamaalin ominaisuuksia. Eli se tarttuu hyvin ja... Joo, se tarttuu tosi hyvin ja estää niitä epäpuhtauksien ja vaikka oksankohtien läpilyöntejä. Ja se jopa vähän tasoittaa pieniä koloja, näin materiaaleissa kerrotaan. Eli vähemmän esitöitä tavallaan. Ja miten se pinta sitten? Siitä puhutaan paljon, se vau-efekti. Mistä se tulee? Miksi just ammattilaiset tykkää? No just se. Vaikuttaa, että pohjustusta tarvitaan vähemmän. Ja se pinta, lähteiden mukaan se maali jotenkin itsessään tasoittuu tosi sileäksi, vaikka vetäisit sen siveltimellä. Siitä tulee se laadukas fiilis. Okei. Ja ne suosituimmat, ne mattapintaiset kiiltoasteet, just se Lazy Range ja Al Fresco ja se ultramattaseinämaali, niitä kehutaan erityisesti. Ja hei, tärkeä juttu. Valkoiset sävyt ei kuulemma kellastu. No tuo on kyllä iso plussa monelle. Ja ymmärsinkö oikein, että erillistä pintakäsittelyä, lakkaa tai vahaa ei aina edes tarvita? Juuri näin. Niissä maaleissa on jo se suoja sisällä. Esimerkiksi siinä Al Fresco-sarjassa, joka on muuten ainoa, mikä käy myös ulkos. Aivan, se ulkokäyttöön sopiva. Joo, siinä on valmiina homeennesto ja UV-suoja, ja se tarttuvuus on kyllä ihan oma lukunsa. Lähteessä luetellaan puu, metalli, MDF, muovi, lasi, betoni, keraamiset laatat. Aika kattava lista. On. Eli se monipuolisuus on selvästi ihan keskiössä tässä hommassa. Joo, se vaikuttaa olevan se punainen lanka. Sama maalia käy siis sisällä kalusteisiin ja seiniin, ja mainittiin siellä tosiaan ne talvikylmätkin tilat, asuntovaunut ja mökit. Onko tämä se all-in-one-ajatus, mihin viitataan? Kyllä, just se. Eli ideana, että yhdellä purkilla pärjää tosi monessa paikassa, säästää aikaa ja rahaakin, kun hävikki vähenee. Joo, järkevää. Ja siitä seinämaalista vielä se sai erityismaininnan korkeimmasta mahdollisesta ISO-luokituksesta pestävyydessä ja palkittiin parhaana pestävänä maalina. Oho, ei huono. Ei. Ja turvallisuus on myös iso juttu. Kaikki maalit on siis täysin liuotteettomia, vesiohenteisia, tosi vähätuoksuisia ja testatusti myrkyttömiä. Niillä on se eurooppalainen ToySafe-sertifikaatti. Eli voi maalata vaikka lastenhuoneen kalusteita huoletta. Just niin. Ja mainittiinpä ne Sensikin luonnonvahatkin erikseen, ne on mehiläisvahapohjaisia ja kuulemma puuseppien suosiossa. Palataan vielä siihen itse maaliin. Mitä sen koostumuksesta sanotaan? Se on kuulemma paksua, mutta silti helppo levittää. Miten se toimii? Joo, se selittyy sillä runsaalla pigmenttiä ja kiintoainepitoisuudella. Se peittää tosi hyvin jo ohuellakin kerroksella, ja vaikka se on paksua, melkein keelimäistä, niin lähteiden mukaan se on yllättävän helppo levittää. Niinkö? Kyllä, että aloittelijakin saa sillä tosi siistin, melkein ruiskumaalatun näköisen pinnan. Ja hauska vinkki oli se, että purkin painosta voi vähän päätellä laatua, painavammassa on enemmän pigmenttiä ja kiintoaineita. Kas vain. Eli siis yhdistelmä on helppokäyttöisyys, laadukas jälki, monipuolisuus ja turvallisuus. Tämähän selittää sen suosion niin kotimaalareiden kuin, ammattilaistenkin parissa. Mainittiinko värisävyistä jotain erityistä? Kyllä, niitä kuvailtiin perinnesävyjä muistuttaviksi ja just sisustuksen ammattilaiset tuntuvat niistä pitävän. Ja koko se maalausprosessi kuulostaa aika simppeliltä näiden tietojen perusteella. Puhdistus, huuhtelu,
tarvittaessa tosi kevyt karhennus ja sitten pari kerrosta maalia. Okei. No, mitäs tästä kaikesta nyt pitäisi ajatella? Näiden sun lähteiden valossa Friendship Paint vaikuttaa kyllä poikkeuksellisen monipuoliselta ja helppokäyttöiseltä sarjalta. Sopii moneen, niin pieneen tuunaukseen kuin isompaankin remonttiin. Ja erityisesti se kehuttu mattapinta, se kestävyys ja laaja käyttöalue nousee esiin. Joo, se keskeinen viesti tuntuu olevan, että just nämä ominaisuudet erottaa sen monista perinteisemmistä maaleista. Ja kuten siellä materiaaleissa toistellaan, niin se lopullinen varmuus laadusta, se tulee vasta kun itse kokeilee. Aivan. Ja lainaan tässä suoraan yhtä rähdettä. Älä usko pelkkiä puheita, vaan kokeile itse. Siellä luvataan se yllättävä wow-efekti. Joten jätetäänpä sut miettimään tätä. Voisiko tällainen uudenlaiseksi kuvailtu, monipuolinen ja helppokäyttöinen maali tosiaan muuttaa sun tapaa suhtautua tuleviin maalaisprojekteihin? Ja siihen, miten ne toteutat.